Terve ja tervetuloa taas vanhan heviäjän turinoiden pari. Ja tällä kertaa tehdään pien levy arvostelu suositus, suosittelu, joka kyllä olisi pitänyt jo tehdä aikapäiviä sitten, mutta selitellään nyt sitten, että tässä on ollut aika kaikenlaisia kiireitä, niin, niin ei ole aikaisemmin ehtinyt tekemään, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Eli levynä olisi Kotok 2, eli Joonas Koton soloprojekti. Ja Joonashan on tuttu muun muassa Omnium Caterumista, Tydaiforista ja Malpractisista. Ja nyt on tullut toinen sooloprojetti-levy, eli Kotok nimellä. Ö, Kotok ykkösenkin arvostelun tein tuossa taannoin. Eli levyhän on tullut jo toukokuussa. Tässä nyt on kaikenlaisen sattumien syystä, niin oikeastaan nyt vasta. Joonaskin jo tos kerran laitto vähän, että hei, koska se levyarvostelu on tulos, niin nyt se sitten tulee. Tosiaan parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Mutta tosiaan taas perus rässiä, sellaista old school rässin tyylistä. Niin kuin edellisellekin sellaista Megadeth-tyylistä musaa ja on kyllä aika jämäkkää settiä. Kahdeksan biisiä, reilu 41 minuuttia kesto. Biisilistoista löytyy Corporate Kickbacks, josta on myös YouTube-video. Taisi olla ensimmäisiä videoita tältä levyltä. Bleed, New Age of Mental Slavery, Terminal, toinen videopiisi. Insane Aggression, Sharpnel, Rain, Contamination ja Saturation Point. Tosiaan sellaista hyvää rässiä. Itse on ainakin tykännyt ja on kyllä, täytyy sanoa, on autossa ihan fyysinen levy soinut, soinut tota, kyllä aika kovalla soitolla, ja levykannet ja sitten sisältä löytyy myös lyriikat, mikä mun mielestä on tosi hyvä, että on, on tota lyriikat painettu to, niin kuin levyn sisään. Ja kuten edelliselläkin levulla, All Music and Lyrics. All Instruments, Vocals and Programming by Joonas Koto. Eli Jonas on vetänyt taas kaikki niin kuin langat käsissään. Ja Mastered by Mike Trunk ja Jonas Koto, kuten oli ykköslevylläkin. Tosiaan, jos tollanen old school rassi kiinnostaa, niin ehdottomasti Joonas Koto Kotok kakkonen levy kannattaa ottaa haltuun. Löytyy myös suoratoistopalveluista. Ja YouTubesta löytyy sitten ne pari tuolta levyltä tehtyä videota. Pitää oikein lunta Kotokilta on tullut neljä cover-videota. My Last Words Megadeth cover tullut pari kuukautta sitten. Ja Annihilatorin Human Insecticide. Overkillin Solitude ja Stonen Overtake. Eli niistäkin löytyy niin YouTube-videot. Levyltä ei, ei noita kovereita löydy. Mutta tosiaan nyt tällainen, sanotaan lievästi myöhässä oleva ö, levy, Vinkkaus sanotaan näin. Itse nyt hirveästi lähde niin kuin purkamaa, kun ei ole mitään tota, referenssejä, millä purkaa, muuta kuin kuuntelemalla, ja on kyllä hyvää. Itellä ehkä toi Contamination on semmonen tota, mikä on niinku sellainen tarttuva piisi itselleen. Plus myös tietysti noi, toi, toi Corporate Kickbacks, joka aloittaa levyn, on semmonen jämäkkä levyn aloitusbiisi. Mutta vielä kerran koto kakkonen ehdottomasti pankaa kuunteluun. Ja pankaa viesti jo Joonakselle löytyykö vielä tota, öö, noita fyysisiä kopioita, mutta ainakin sitten suoratoistopalvelusta ja YouTubesta kovaan soittoon vanha heviäjä ja suosittelee. Kyllä. tämä oli tosiaan tällainen pienpikainen pikainen levyvinkkausvideo. Kiitti kun katsoit videon ja muista pistää kanava tilaukseen, jos tällaiset videot, tämän tyyppinen kontentti kiinnostaa. Sä tiedät mitä tehdä youtube häppäkessä Klik, klik, nipsnaps ja kavereille jakoa myös. Ei muuta, me seuraavalla videolla. Se on morjes. Ja nyt